Maksumaatti. NG Group Oy tarjoaa nykyaikaisimmat maksuautomaatit eri tarpeisiin. Maksuautomaateissa on käytetty markkinoiden uusinta teknologiaa. Seuraavaksi esittelemme autopesuloille suunnattua maksuautomaattia. Tyylikäs, helppo ja varmakäyttöinen kosketusnäyttö takaa asiakkaille miellyttävän käyttökokemuksen. Maksutavat. Pankki- ja luottokorttimaksu ympäri vuorokauden sekä lähimaksuominaisuus alle 25 euron ostoksesta. Yksittäinen pesukuitti tai viivakoodillinen sarjapesukortti. Sopimus asiakkaille radiotaajuudella toimiva laskutuskortti. Verkkokauppaostoksesta asiakas saa sähköpostiin ja puhelimeen koodin, joka syötetään kosketusnäyttöön. Raportointi on reaaliaikaista, joten raportteja voi tarkastella mistä ja milloin tahansa. Maksuautomaatti mahdollistaa potentiaalisen kasvun liiketoiminnassa. Kaupan käynti on erittäin kätevää, vaivatonta ja helppoa asiakkaalle sekä kauppiaalle.